askeleita. Kun miettii miten hyviä asiat tuli eilen, mä katselen teitä tuota korkealta ja anna ihmisille onnea ja turvaltaa. Hallo, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on Jon Oloksin lokakuun maratoni 24/31. Joo. Huomenna mä saan nukkua pitkään. Ajatelkaa, huomenna saan nukkua pitkään. Ei tarvi mennä töihin kahdena päivänä. Ja mä niin miten mä tuun selviämään perjantaisesta. Kun mulla on se hammaslääkäripäivä, niin en tiedä miten selviän. Mutta me ajattelin pelata paprikkapannun kanssa Haloota Xboxilla. Juu, ei pleikkarilla, niin kuin te kommentoitte. Niin. Ja en oo missään vaiheessa sanonut, että pleikkarilla olis halua. Ei oo. Jolle sit sitä testin. Mulla on 360 Xbox. No niin nyt sieltä, oliko sä et viimeks suostunut kertomaan. 360 Xbox. No jolle sit testin nyt lasketa. Niin no, mutta mä sitä pitäis Halo-pelin välttämättä siltikään. Paitsi että haluta kaltainen. No on se Halon kaltainen, mutta en mä silti pitäisi sitä Halo-pelinä. En mä niin miksi... Jos mä päättää, että kumpaan mä pelaan Destinyä vai Haloota, niin kun mä mieluummin Haloota. En mä niin miksi joku pitää Destinyä Halon pelinä. No jos se on niin saman kaltainen, että se sen takia niin kuin tykkää. Niin niin. Mä mieluummin pelaan Haloota kuin Destinyä. Mun muistaakseni, eikö Destiny saa myös Xboxillekin? En mä muista. Mun muistaakseni ehkä saa. En mä tiiä. Mitäskö tuoda JPL:llä tähän? Niin mä muistanhan tarkalleen. On, mulla jäänyt vähän jäätelön huulen. Mä kyllä muistan, että saiko Destiny ihan varmasti niin boxille, mutta mun muistaakseni ehkä saa. Joo. Tännöstä tänä peli-ilta ja en mä tiedä meneekö mä tänä lenkille, mutta tänä on kitarasoittopäivä ja laulupäivä ja lauluhetki on 18.30 ja kitarasoittopäivä on varmaan sen jälkeen. Mun ei tarvitse tiistaina siivota, kun mä juusin tänään. Saat hetki odottaa, kun tää video ei ole valmis. Joo, mä kurkkaan pikaisesti tosta. Että oliks se niin, että Destiny sai tuolla boksilla? Mun muistaakseni sen sai boksilla. Mun muistaakseni mulla on sama muistikuva, että sen saisi. Joo. Nyt tulee Hunter. Yes. Nyt tulee Hunter Boy. Nyt. Destiny. Ja tulit kameralle. Moro. Moro. Häks. Ei kai haittaa. Ei haittaa. No hyvä. Hei, painaa hantturiveen. Joo, Destiny saa myös boksille. Ai molemmat. Ykkönen ja kakkonen. Tää ainakin tää ykkösen saa. Ai. En oo ostanut koskaan. Miksen? En mä tiedä. Eikö se oo vähän niinku halon? Destiny. Eikö se oo vähän niinku halon tapainen? Siinä on noin halon juttu. Oo, se samankaltainen joo, mutta en mä oo koskaan ostanut Destinyä. Mä kyllä tiedän miksi mä en oo ostanut. Et oo tykännyt. En mä oo kokeillut sitä, en mä voi tietää tykkää. Mutta jo me aletta pelaamaan Haloota. Tää kyllä paha kallis on kyllä tää Destiny. Oona. Niin kun näette, aletaan pelaamaan Haloota niin noin toi sun sukulaiskuva yritetään peittää se. Mutta joo, se on moro.